No niin, tervehys taas kaikille. Katsotaanpa tähän väliin tämmönen pieni jätepisteen muutostyö. Mehän lisättiin tuommoinen yksi jäteastia tuohon olemassa olevaan jätekeräyspisteeseen. Ensin siirrettiin tuo astia pois tuosta tieltä. Ja sitten tein tuossa hieman lumitöitä. Tuohon me laitettiin sitten semmoset sulatusarkut, että saatiin tuo routa sulamaan, niin pääsi nätisti sitten kauhalla siitä läpi. Meillä olisi sulatukset käynnissä, niin jätetään nämä tähän sulattamaan jäätä ja routaa. Niin tää tulla huomenna katsoa, mitä se sanoo sitten. Onko ne sulanut ja päästään sitten asentaa tuo astia tuosta tuohon paikalleen. No niin, nyt ollaan taas seuraavana päivänä tässä saavuttu tähän työmaalle. Otettiin nuo sulatusvermeet pois tuosta ja rupesin tuossa katsomaan, että miten se on sulanut. Ensivaikutelma oli ainakin hyvä, että höyry nousi. Maa oli melko lämmin. Mutta nuo on aika tehokkaita nuo rouvasulattajat. Se on noin puoli metriä vuorokaudessa. Pikkusen riippuu olosuhteista. Mutta noin puoli metriä se sulattaa. Tuossa nostin tuo säkiin tuosta pois paikalta, että sai tuo työkaveri ottaa tuon verhoksen tuosta pois. Niin tuossa oli tosi hyvä murske tuossa kaivualueella, niin mä otin sen tuohon talteen. Niin sai sitten hyötykäyttöön sen tuonne sitten täyttövaiheessa. Ja kyllä se aika lämmin oli tuo maa, että ihan höyry nousi. Tuossa kohtaa ei ollut sulanut ihan läpi asti tuo
Mutta siitä pääsi tosi hyvin tuolla kauhalla läpi, että se oli sen verran hiekkapitoinen tuo maa, että se murtu nätisti. Tuossa oli alun perin suunniteltu, että se tuo verhous tuosta päätystä siirretään tuohon uuden jäteastian päätyyn. Mutta se on aika hankala se irrottaa tuo sillä, että siihen ei jää mitään jälkiä. Niin päädyttiin siihen, että tilattiin uusi verhous siihen, niin asennetaan se uusi verhous sitten siihen päätyyn sitten, niin tulee siisti lopputulos. Tuossa meni muutama sentti syväksi tuo kaivanto, niin laitoin sitten tuommoista hienoa materiaalia tuonne pohjalle. Ja saatiin sitten oikeaan korkeuteen tuo pohja. Sitten tuolla pikku lätkällä tuo työkaveri tiivisti tuon maan hyväksi. Siinäpä näkyy nyt tuo valmis pohja. Ei muuta kuin nostais tuo astia tuonne kuoppaan. Mulla on hyvät tuommoiset 4-pisteroput, millä nostetaan. Saa turvallisesti nostaa. Oli ensimmäisellä kerralla niin muutama milli heitto tuossa etureunassa, niin käytettiin se ylhäällä ja käytiin korjaamassa tuo pohja ja sitten nostettiin takaisin se samaan paikkaan.
tuossa sitä sitten ihmeteltiin ja katseltiin, että onko se hyvä vai eikö se ole hyvä. Mutta kylläpä se oli tosi hyvä. Nyt se kehtaa sanoa, että se on itse laitettu tää molokki, että se on melko lailla samassa linjassa tämä edellisten kanssa. Ja takka on kans kyllä ihan hyvä. Tuommoiset rauhat tuli tuohon tueksi tuohon molemmin puolin. Tuolla on toinen rauta ja pultattiin kiinni tuohon. Nyt kasoko veittelis tämä umpeen. Joo, nyt kai sitä päästiin täyttöhommiin. Se on aina mukaan, kun pääsee laittaa kuopat umpeen ja saa homman valaamiiksi. Oli sen verran hyvä tuo maa-aines tuossa, että sai laittaa nuo vanhat maa-ainekset takaisin. Tuonne väliin sitten valutetaan tommonen lekasora. Säkki paikalleen sinne. Ja nyt vielä nuo murskeet tuohon pintaan, niin tuleepa hyvä.
Tuossa tulikin tuo kuorma-auto sopivasti tuohon hakkeen noita ylimääräisiä maa-aineksia tuosta pois. Nyt se alkaa olla melko valmis. Loput saa jäädä tuohon hiekotushiekaksi tuohon jään päälle. Mä nostin tuon kauhan ja lätkän tuosta kyytiin ja kävin sitten vielä sitomassa kiinni tuo, että pysyy tuossa paikallaan. Mutta kiitoksia taas kun katsot näinkin pitkälle ja painat tuosta peukkunappia jos tykkäsit. Ja katsotaan ensi kerralla mitä sitten touhutaan.